autoradat pistelevät kovaa kyytiä. Tuukka Huustola tekee hienokseltaan johdossa, nyt tulee IFK kovaa. Helsingin IFK ja sisältää Helsingin kisaveikot. Ja vaihto suoritettu jälleen ja Helsingin kisaveikot. Helsingin IFK, IFK johtaa. Viimeinen vaihto, IFK on Joni Arkonen. Ja tiukkaa taistelua. Koko oli vielä kiinni finaalipaikassa, mutta nyt tullaan kovaa sieltä ohi. Janastalan Jana menee finaaliin ja Helsingin IFK.